Joo. Testataan nyt tämmöisiä paussi, tällaisia välipalapatukoita. Mulla tosiaan jäi tosta kun olin siellä Saksan matkalla, niin jäi, kun mulla oli niin kuin matkaeväänä näitä tämmöisiä patukoita siellä, kun silloin kun oltiin menossa sinne Saksaan lentokoneella, niin siellä oli eväänä näitä tämmöisiä paussipatukoita, niin siitä sitten vähän jäänyt pikkusen vähän näitä patukoita, kun en kaikkia syönyt siellä lentokoneessa silloin, niin jäi vähän näitä tämmöisiä sitten, niin voisi nyt sitten testata, että miltä nämä maistuu, nämä paussi, tämmöinen, tämä on ton omenan makusta, kauraomena, 6 patukkaa, B6-vitamiinia, kalsiumia, rautaa, 52% kauraa ja omenaa. Joo. Ne onkin kyllä ihan terveellisiä kyllä, että kerrankin testaan terveellistä, kun yleensä mulla on tullut ajan karkki- tai limsatestejä, niin kerrankin tulee jotain terveellistä testattavaa, koska nämähän on terveellisiä. En tiedä sitten, kuinka paljon näissä on rasvaa, mutta terveellisiä ainakin, kun tässä on kauraa ja hedelmää. Testataan nyt sitten. Kun ei ole tämmöisiä testejä, mutta koskaan tullut. Miltä maistuu paussipatukka? Ja tätähän ei tietenkään saa yhdellä kädellä, eli joudumme pistämään kameran muualle siksi aikaa. Pistetään se nyt siihen. Näitä tosiaan jäi sieltä. Niin. Joo, semmoiselta se näyttää. Joo. Ja taas toi hajutesti ensiksi. Semmonen omenainen ja ehkä pikkuinen kauraninkin tuoksu. Ehkä omena tuoksuu. Joo. Pistataanpa sitten. No, tää nyt tuli tää paperi tästä pois. No. On tää ihan ok. Tässä on tätä omenahilloakin ihan, vai mitä marmelaadia, vai mitä tää on, niin on ihan sopivasti tässä, että ei ole liikaa. Tää voisitte kyllä itse asiassa vähän enemmän ollakin tässä, että voisitte kyllä ehkä vähän enemmän ottaa omenahilloa tässä. Mut kyllä tää on ihan ok. Tämmönen ei tässä nyt muuta oikein sanoa. Ihan ok makusta. Kyllä tämmösiä ihan useammankin voisi syödä, että semmoista mukava rapeetakin tää. Ihan hyvää. Vaikka jotain 4/5 voisi antaa. Tuli vähän nyt murujakin tähän pöytään. Just on siivannut tämän pöydän. Tämä erittäin kiva. Olisi pitänyt varmaan syödä tämän paperin sisässä tämä, mutta no. Vähän mukavasti siivottavaa mulla nyt sitten. Eipä voi mitään, mutta 4/5. Näihin paussimaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.